Tervepä terve, se on Taikuri Eriku Pari taistelee terve ja taas jälleen kerran te äänesitte ja yksi uusi peli pääsi taas jatkoon. Ja mikä meillä pääsi jatkoon, oliko se Donuts vai onko se Secret of Christmas? Se oli Donutsi. Donuts 20 äänellä pääsee Secret of Christmasin 7 vastaan selkeästi jatkoon. Ja tästä tuleekin sitten tällä viikolla yksi mun odotetuimpia äänestyksiä. Jungle Spirit vastaan Reactoons. Te ehkä tiedätte, että jompikummin näistä on mun kenties lempparipeli, mikä on ikinä nettikasenolla tullut. Ja se ei ole Jungle Spirit. Jungle Spirit on ihan mielenkiintoinen peli. Mulla oli yhdessä vaiheessa tosi pitkään silleen, että mulla oli Twitchissä parikin tyyppiä, mitkä oli sitä, että hei, että pelaa Jungle Spirit. Ja mä en ikinä osunut sinä yhtään mihinkään isompaa. Ja nää oli sitten silleen, että totta kai joo, että pelaat, kyllä seuraavalla kerralla pakko on tulla voitto ja näin edespäin. Niin mä sitten sitä pelasin ja pelailin vähän sen ja sitten välillä enemmän ja kyllä mä sitten on saanut ihan muutama 100 x voittoja kumminkin, että sinällään ei mikään ihan täys susipeli, mutta ei kuulu henkilökohtaisiin omiin suosikkeihin, mutta kyllä pelasin ihan silleen ei, niin kuin hyvän määrän, sanottaisiko näin. Ja totta kai, jos tiedätte pelin, niin aina pitää mennä norsulla, jos bonuspeliin pääsee. Ne featureit tulee mun mielestä aika harvoin siinä, niin silloin niin en niistä muista sanoa ne kummallista napsua, mutta semmosetkin siinä on. Se on Jungle Spirit, ja sitten totta kai tämä oma henkilökohtainen suosikkini Reactoons. Edelleen palikan pudottelupelit on se mun juttu, mä vaan tykkään niistä niin älyttömän paljon. Reactoonsissa pääsee tosi paljon niin nousemaan ja laskemaan nuo fiilikset yhden pelikierroksen aikana. Mikään ei ole ärsyttävämpää kuin se, kun sä jäät sen yhden voiton päähän sitä karkasta. Tai sitten, että siinä karkassa tulee se 14 jotain. Että sä, koska 15 on maksimi, millä saa niin sen päävoiton, niin 14 kuviota, jos tulee silleen, että ei, yhden päässä ja näin edespäin. Ja sitten taas ne hienot fiilikset, kun sä pääset tyyliin heti ensimmäisellä spinnillä kargaan, ja se on ihan siis mahtava peli. 500 pinkkiä edelleenkin mun mielestä saamatta striimissä. Sain yhden kerran kännykällä pelatessa, tässä pelasin kuppilassa, ja silloin mä olin vielä kauheammin niin kuin tutustunut kargaan, tai olin sitä totta kai pelannut jonkin verran, mutta en ollut siis sille, että mä tietäisin automaattisesti, mikä oli paras kuvio ja tälleen näin. Ja siinä sitten pelasin, poltin silloin vielä tupakkaa, niin terassilla, se oli joku alku niin kuin vuotta vielä, eli talvitakit päällä terassilla ja polttelen tupakkaa ja näpyttelen kännykällä sitä peliä. Ja sitten se napautti mulle semmoisen reippaan 800 €. Tuntui hyvältä kyllä käyttää se pari ilta sitten vähän niin kuin hienompiin juomiin. Kumminkin, eli teidän ääni kumminkin ratkaisee, minun äänestä nyt ei ole mitään puhettakaan, niin työ saatte päättää, kumpi menee jatkoon. Onko se Jungle Spirit, jos on, niin ei muuta kuin sitä peukkua ylös, vai onko se Reactoons, jolloin se peukku alas riittää sen äänen antamisen. Sitten siitä katsotaan, kumpi menee Donutsia vastaan sitten seuraavalla kerralla. Tässä enää on tässä nyt vielä kumminkin kuukauden verran sitten vielä äänestyksiä ensimmäisellä kierroksella, jonka jälkeen päästäänkin sitten jo kierrokselle numero 2, jossa meillä on sitten 8. Eikö niitä ole 8? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Kyllä, 8 otteluparia ja sitten päästäänkin jo eteenpäin. Mutta kumminkin, edelleen Jungle Spirit, peukku ylös, Reactoons, peukku alas. Palataan ensi viikolla, tai oikeastaan siis tällä viikolla. Nythän on maanantai, minä kuvaan näin sunnuntaina. Tulee taikatarinaa, niin sitten sunnuntaina tulee taas sitten, eikö maanantaina tulee taas nämä uudet tulokset. Nähdään.